olen Janne Lahtela, olympiavoittaja, olympiahopeamitalisti, jotakin mestaruksia saavuttanut, kumparilaskija. Päävalmentajana oli Japanissa 8 vuotta freestyleissa, nyt on siirtynyt Suomeen ja sama pesti päävalmentaja freestyle-maajoukkueella. Vaikka niin toistakymmentä vuotta kiertänyt maailmaa ja kaikennäköisissä kisareissa, mutta sitten on muutamia hyviä juttuja jäänyt mieleen. Ja tässä, tällä ydinporukalla Lassilla, Mustonen ja minä, niin Karhu Minna unohtamatta oltiin porukalla katsomassa Mika Myllylä hiihtoa päivä ennen meidän kisaa Naganossa. Ja Mika voitti kultaa ja siellä otettiin vähän niin kuin fiilistä itselle. Ja siellä niin kuin juhlahumussa huuettiin ja heilutettiin Suomen lippua, niin sitten tulee Hesarin toimittajia, että hei, että kisaturisteja, että voidaanko haastatella teitä, että olette katsomassa olympiakultaa voittanutta urheilijaa. Ja sitten no, ei ole kisaturisteja. Sitten, no, ai, sori, että te olette huoltomiehiä. Sitten mä ajattelin hetken, että mitä sä ajattelet, että meillä on kuitenkin olympiajoukkueen puhut päällä. Että ihan niin kuin kohdillemme, että no ei huoltomiehiäkään olla, mutta että katsellaan nyt, että ehkä se selviää huomenna, että ollaanko me kisaturisteja. Ja sitten että ei minut ole haastatteluita tekemään tässä sen enempää. Ja seuraavana päivänä meillä on kumppaneiden finaali ja kakkonen, kolmonen, nelonen ja vitonen, kun me oltiin vitonen, ja kakkonen, kolmonen, vitonen, kutonen. Ja tuota, samat toimittajat on siellä kyselemässä, että hei, että sitten me oltiin vaan niin, että hei, me muuten muistutan, että ootteko te niitä kisaturisteja? Nähdään Rukalla freestylin maailmankapissa 12. joulukuuta. Antaa tarina jatkuu.